Tosi Jukka, edustan Goodkind Oy:tä, lappeenrantalaista pelifirmaa ja olen täällä puhumassa tänään vähän pelialasta ja siitä, että miten pelejä voisi hyödyntää opetuksessa ja etenkin sosiaali- ja terveysalalla. Joo, lähinnä jos puhutaan opetuksesta ja peleistä, niin yksi hyvä asia, mikä peleillä on opetukseen, on se, että se lisää sitä oppimismotivaatiota. Sitä on hauska käyttää ja pelata pelejä, mutta samalla sitten oppia aika paljon erilaisia juttuja. Minulla itselläni on 3-vuotias poika, mikä on pelannut semmoisella muumiläppärillä. Tai käyttänyt, se ei ole itse asiassa mikään peli, se on vaan semmoinen leikkikalu, missä on painettua näppäimiä ja se tulee kirjaimia ja numeroita ja sitten pitää koittaa rakentaa niistä erilaisia sanoja. Niin 3-vuotias poika osaa nyt kirjoittaa erilaisia sanoja sillä läppärillä. Ja se on käyttänyt sitä varmaan 2 kuukautta nyt sen jälkeen, kun saanut sen. Ja siinä aikana oppinut kirjoittamaan tiettyjä sanoja. Ei nyt varmaan suoraan, mutta muistaa ainakin miten ne kirjoittaa. Niin se on aika hämmästyttävää. Ja sitten tietää kaikki numerot 1–20 ja kaikki aakkoset, niin on se kyllä. Siinä huomaa, mitä peliala ja pelit pystyy tarjoamaan oppimiseen. Sitten jos puhutaan vaikka sosiaali- ja terveyspuolen sovelluksista, miten ne liittyy sitten pelialaan, niin yksi hyvä esimerkki on vaikka kuntoutuspotilaat. Kotkassa on eräs pelifirma, mikä on tekemässä Kymenlaakson keskussairaalan kanssa semmoista kuntoutuspeliä, missä käytetään Microsoftin tämmöistä liikkeen tunnistusteknologiaa tämmöisten kuntoutettavien potilaiden hoitamiseen. Eli ne on rakentanut pelin, missä se peli koko ajan katsoo, minkälaisia liikettä se käyttäjä kautta potilas tekee. Ja sit niiden liikkeiden avulla se potilas pystyy pelaamaan sitä peliä ja pääsemään eteenpäin siinä. Siinä on aika innovatiivista asioista, 2 täysin erilaista alaa. Ja sitten kun se on tehty yhteistyönä pelialan osaajien ja sitten sosiaali- ja terveyspuolen osaajien kanssa, niin sitten on tullut ihan toimiva konsepti. Siinä on yksi hyvä esimerkki taas siitä, miten erilaisia raja-aitoja pystytään rikkomaan ennakkoluulottomasti. Sitten tietysti toisia sovelluksia, mitä nyt on mitä ollaan tekemällä, niin yksi on semmoinen, että miten pystytään tämmöisiä syrjäytymisvaarassa olevia nuoria aktivoimaan tai muuten tämmöistä henkisesti sairaata nuoria pystytään auttamaan pelien avulla, kun tehdään pelaamisesta sosiaalista, eli annetaan niille nuorille se pelaamisen kokemus, mutta sitten samalla yhdistää sen muihin nuoriin silleen, että ne oikeasti näkee, että minkälaiset vaikutukset niiden omilla teoilla on toisiin ihmisiin, niin se auttaa luomaan semmoista empatiakykyä ja samastumaan toisten ihmisiin, mikä tietyllä ihmisellä puuttuu tai on ainakin vähän vajavainen. Ne on ei ole semmoisia hirveän suosittuja tai yleisiä pelejä, mutta mitkä toimii todella hyvin tämmöisissä käyttötarkoituksissa.